on niin vaikea, ja? Ei se nyt ollut. 40. Joo. Isommat ohjausliikkeet, elikkä enemmän väistöä siinä, että reilummin ohitetaan noi keilat, niin ei kaadu ne sitten. Kaatakaa keiloja, niin saa Ville kunnon hien päälle siinä. Hyvä, nyt se toimi paremmin ja siinä oli jarrutusta sopivasti ja silloin kaarteessakin sinisellä autolla niin homma toimii ihan mukavasti. Just tulee meidän takaa. Olet tosi kilttiä. Elämä on elämä. Tulee videokuva. Nyt se on onnistunut. Se 40. Niin. Odotellaan. Ei tarvitse. Ville pohtii. Plonks, plonks. Ei, se on vaikea. Vaikea. Se alkaa luistaa sen viimeiset viimeiset.